Joo, todella tyytyväinen. Ensimmäinen 3 pisteen voitto meillä vieraskentällä. Ja katoin tuossa sarjataulukkoa, Jumbo sieltä lähes tulkoon, tai Jumbo finaalista pompsahdettiin siellä 7. Et huikea pompsahdus. Tasainen suoritus meidän joukkueelta. Hurme erittäin hyvä maalissa. Ja meidän varsinkin neloskenttä, Tuomisen kenttä, Myttysen ketju, hyviä esityksiä. Tiedettiin, että Tepsillä on ollut vaikeaa ja pyrittiin vaan kärsivällisesti tulemaan tähän peliin. Ja käsikirjoitus sikäli onnistui hyvin. Kiitos. No, kuulutan kuitenkin tämmöistä pelaajien ammattiylpeyttä ja me ollaan tämmöisessä tilanteessa, kun on ollut vaikeaa, niin on ihmeellistä, että me ei sytytä, ei kentällä, eikä siinä vaihtoehtiossa. Kyllä se vaatii nyt semmoista johtajuutta, että sieltä on pakko nousta semmoisia pelaajia sitten, mitkä ottaisi myös vastuuta siellä pelaajan puolella. Maalinteko on edelleen vaikeaa ja semmoista oikein semmoista vastuutonta surffailua, se nyt näkyy vähän väliä. Ei me nyt montaa pelaajaa tässäkään pelissä ollut, mitkä voi sanoa tuossa, että on kaikki antanut.